Terve. No mä ajattelin kertoa, kun nyt moni kuitenkin tietää, että mä oon uskovainen ja kristilliset arvot on ja joita on mietityttää, että mistä ne juontaa juurensa ja miksi ihmisellä on vielä aikuisiällä kristilliset arvot. Eikö maailma kiinnosta? Mutta mä voin kertoa, että se on ihan oman tarinan, että minkälainen mun elämä tarina on. Mä synnyin Laukaassa 1925 kristittyyn perheeseen. Me oltiin vapaakirkollinen perhe ja sitä myöten pienestä lapsesta asti olen tottunut kulkemaan vanhempien mukana seurakunnissa ja sitä myöten on Jumala myös ihan pienestä lapsesta asti kuulunut mun elämään ja näin, mutta ei se sitten aina elämä niin helppoa ollut. Mulla oli kouluajat, mä muistan, mulla kyllä aika paljon kiusattiin sen uskon takia ja ei se sinänsä, se oli ihan odotettavaa. Ainahan ihmisiä kiusataan uskon takia, mutta sitten yläasteikäisenä muistan, että kaverit pyyti bilettämään ja kokeilemaan päihteitä ja näin, mutta ikinä en kokenut mitään kiinnostusta niitä asioita kohtaan. Edes aikuisena en ole kokenut mitään mielenkiintoa päihteisiin enkä bilettimiseen tommoseen elämään. Ja varmasti on siinä monelta asialta säästynyt elämässä, että en ole siihen lähtenyt. Ja näin, mutta sitten mulla oli aika rankat masennusvuodet. Mulla oli yli 10 vuoden aika syvät masennusajat. Että ne alkoi joskus ammattikouluikäisenä sitten nuorena aikuisena ja mä en tiedä varsinaista syytä mistä se sitten lähti. Mutta saattaa olla, että alulle panijana on ehkä vähän sitten ollut, kun mä olin 14-vuotias, niin mulla kuoli veli, se oli vuosi 2000. Ja mä olin silloin 14-vuotias, mun isoveli oli 17-vuotias, hän oli Meksikossa vaihto-oppilaana. Ja hän kuoli äkilliseen aivoverenvuotoon eli sairaskohtaukseen. Ja sitten kun tää uutinen tuotiin meille kotiin, että mä kuulin, että mun veli on kuollut, niin mun ensimmäinen sydämen ajatus oli, että hetkinen, että kuulinko mä oikein, että joku mun sisaruksista on päässyt taivaaseen Jeesuksen luokse, että se oli aika mullistava kokemus. Mä ajattelin, että mitä ihmettä. Olin vähän jopa kateellinen, että minä en vielä päässyt sitten pois täältä, mutta se oli aika mä muistan sen illan kyllä, se oli, voi mennä vähän pidemmäksi tämä tarina, mutta mä voin vähän valaista minkälainen se tapaus oli, että me oltiin siskon kanssa kotona kahdestaan ja 10 aikaa illalla tulee auto pihaan ja siinä oli sitten vaihto-oppilasjärjestöauto tuli pihaan ja siskolla sinne on vähän kellot soikki, että nyt ei ole kaikki kohdillaan, että kuka tähän aikaan tulee virallisia asioita hoitamaan. No, hän sitten kysyi, että onko vanhemmat kotona. Mä sanoin, että ei ole kotona, että ne on tullut seurakunnan kokouksessa keskustassa. No, sitten soitettiin ne kotiin sieltä ja sitten kun tämä vaihto-oppilasjärjestön ihminen kertoi sitten ne uutiset siinä sitten ja itse kun lapsena näki, että omat vanhemmat murtuu niin kuin keittiössä lattialle kuin kristalliastiat pieniksi sirpaleiksi kuullessa oman lapsensa kuolemasta, niin se oli tietysti tosi rankka. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, itsellä ensimmäinen ajatus oli, että nyt mun veljellä on kaikki murheet poissa, että hänellä ei ole ikinä enää mitään surua, sairautta ja murhetta, ei kipua, ei mitään, että on ikuisesti poissa takanapäin.
hän oli elävässä uskossa ja sitä myöten pelastusvarmuus ja hän uskoi Jeesukseen ja omana pelastajana ja vapahtajana. Ja mut sitten kuitenkin, vaikka tää oli tämmönen kokemus, niin olihan veli mulle äärimmäisen tärkeä ja ikänsä puolesta mun läheisin, niin kuin, kenen kanssa touhuttiin kaikkea, että läheisin veli sillain ikänsä puolesta. Ja ei sen ollut enää 3 kuukautta aikaa, että hän nostui Suomeen sitten takaisin. Että se saattoi olla semmonen alkukimmoke sille mun masennusajalle, koska ammattikoulussakaan mulla ei ollut kavereita niin yhtään. Että sielläkin saa sitä uskosta kuulla ja negatiivissävytteisiä asioita, mutta en sitä sitten sen enempää välittänyt, mutta hiljalleen elämästä katosi niinku värit ja lopulta niin mä olin ihan että mulla ei ollut enää mitään niinku, mä en kokenut yhtäkkiä enää elämähalua ollenkaan, että mä olin niinku ihan täysin vähän niinku mut olisi sammutettu jotenkin ja sitä kesti sit tosiaan yli 10 vuotta, että siihen kuulu ajanjaksoja, kun tuli itsetuhoisia ajatuksia ja ne jännästi meni ohite ne tilanteet. Mulla oli monesti, niin kun mä ajoin mopollakin, niin vielä muistan 18-vuotiaana, kun mä ajelin vielä mopolla, kun aito Honda Manki oli, niin miksi ei olisi ajanut. Niin. Mut joka tapauksessa niin tuli semmosia tilanteita, että mä katson, että auto tulee vastaan, että ei se mitään, että mä vedän sen keulaa, että mä en jaksa tätä elämää. Samalla oli kuitenkin tieto sisällä, että elämä on lahja, ei mulla ole mitään oikeutta päättää elämää mitenkään niin kuin itse. Ja sitten huomasin, että jaha, se tilanne on mennyt jo ohi, että auton takavalot näkyy vaan peilistä. Ja näitä tilanteita oli tosi monia. Ja joskus kattelin, kun asuin yksin Riihimäellä. Kattelin töiden jälkeen parvekkeella ihan pimeässä kämpässä istuisin monta tuntia ja sängyllä ja katsoin parveketta, että ei se auta kuin hypätä. Hetken päästä huomasin, että mä oon nukkunut tyyliin yö ylitä ja taas on vähän parempi viiksi. Ei, tilanne oli vaan mennyt ohi. Ja no jossain vaiheessa sitten elämä alkoi tulemaan jotain niinku valonpilkahuksia, että sinne tuli niinku joku ihan pieni arkinen asia saattoi yhtäkkiä tuntua mukavalta, niin se oli ihan mieletön kokemus. Siis käsittämättä, voiko täältä vielä nousta täältä suosta, missä mä olin ollut. Että nehän on tosi rankkoja ne masennusajat ja näin, ja mä koen, että se masennusaika mulla, niin se oli erittäin tarpeellinen, koska nykyään mä ymmärrän ihmisiä, ketkä on ahdistuneita ja masentuneita ja voimat loppu ja näin, niin mä ymmärrän heitä ja mä pystyn sitten olemaan heille tukena ja kuuntelemaan. Ja koska omasta kokemuksesta voin sanoa, että sitä ymmärrystä ei aina tule niiltä, ketkä ei ole itse ollut masentuneita. Ne ajattelee helposti, että se on niinku tahdon asia, ei se tosiaankaan sitä ole. Mut Jumala on kuulunut mun elämään niinku aina. Ja se on mulle itsestäänselvä asia ja semmonen niinku tuki ja turvapilari, että se on aina kuulunut mun ja mun perheen elämään ja mä oon sitä ylpeä, koska mä ymmärrän minkälainen Jumala on, että Jumalahan on samaan aikaan rakastava ja samaan aikaan oikeudenmukainen ja Jumalahan on myös äärimmäisen vaarallinen Jumala, että Jumala tulee kunnioittaa. Et se, että Jumala on samaan aikaan oikeudenmukainen ja rakastava, niin sitähän monet ihmiset aina kysyy, että jos Jumala on kerran olemassa niin, ja hän on rakastava, niin miksi on sotia olemassa? No ensinnäkin
Mä vastaan aina, että ihmisellähän on vapaa tahto. Et Jumalahan ei ole luonut robottia, että ihminenhän tekee mitä ihminen haluaa ja ihmisellä on siihen täys vapaus, että ei Jumala pakota ihmistä. Jumala on antanut elämän ohjeet Raamatussa, mutta ihmisen ei ole niitä pakko toteuttaa. Jos ei niitä tottele, niin sitten siinä on yleensä hedelmänä se, tai niin kuin aina onkin, että pieleen menee ja murhenäytelmiä tulee, että ei Jumalan tahto ole se, että me täällä kärsittäisiin. Mutta Jumala on myös oikeudenmukainen ja niin kuin synnistäkin on rangaistus annettava ja Jumala ei halua kuitenkaan meitä ihmisiä rankasta. Sen takia Jumala lähetti ainoan poikansa Jeesuksen ristille kuolemaan meidän syntien edestä, jotta me voitaisiin pelastua, niin kuin Johannes 3.16 sanoo. Mutta ei Jumala edelleenkään pakota ketään ottamaan sitä Jeesuksen ristintyötä vastaan. Mutta minä olen sen ottanut vastaan ja toivon, että mahdollisimman moni ottaisi sen. Mulla se on ainakin tuonut elämään niin kuin yltäkylläistä elämää, eli voi olla vieras sana, mutta se tarkoittaa niin kuin täyttä elämää. Jeesus sanoo Raamatussa Johannes 10:10, eli Johanneksen evankeliumi luku 10 ja jae 10, että minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Jeesus on luvannut antaa yltäkylläisen elämän nyt ja ikuisesti. Ja mitä se tarkoittaa, niin se on sitä, että meillä on kaikki mitä me tarvitaan ja meillä on sisäinen rauha ulkoisista olosuhteista riippumatta. Eli mikä ulkoinen olosuhte on sota tai pandemia tai talousongelmia tai terveyshuolia, niin sisäistä rauhaa ei mikään horjuta meillä, kenellä on turva Jeesuksessa. Jumaliahan on ihmisillä monia, mutta Jumalia ei oikeasti ole kuin yksi. Että Raamatussahan sanotaan, että minä olen tietotuus ja elämä, eikä kukaan tule Isän luo muuta kuin minun kautta, sanoi Jeesus. Eli ei muut uskonnot edes vie pelastukseen. Mun niin kuin Jumalasuhde ja se miten mä suhtaudun elämään, Jumalasuhde mulla on niin kuin parhaiden ystävien päivittäinen keskustelusuhde, että se ei tarvi olla sen ihmeellisempi, tai niin se ei ole mitään niin kuin vaikeita juttuja, mitä pitäisi suorittaa tai mitä, nimenomaan ihmisen omat teot, niin niillä ei ole mitään merkitystä, jos pelastusta ajattelee. Pelastuksen kannalta ihmisen omilla teolla ei ole mitään. Vähän tosta energiaa. Ei ole mitään merkitystä, eli ei kukaan voi omilla teollaan pelastua. Jumala ei tarvitse meidän hyviä tekoja. Hän on tehnyt jo kaiken meidän puolesta ristillä poikansa Jeesuksen Kristuksen kuoleman kautta. Moni ihminen ajattelee, että no mä oon kirkkokuorossa ja mä teen hyviä asioita ja mä oon niin kuin autan ihmisiä ja näin, mutta ei sillä oikeasti mitään merkitystä, koska no se voi kuvailla niin, että ihminenhän ei ole virheetön. Ja jos taivaaseen ei pääse mikään synti, niin eihän sinne ihminen omilla teollaan sitten myöskään mene. Että jos sä oot tehnyt enemmän hyvää kuin pahaa, niin sitten sä luulet, että sä pääset taivaaseen, niin ei se mene niin. Se on ensinnäkin hirveän raskasta ja stressaavaa elämää. Joka aamu alkaa sillä, että ai vitsi, tänäänkin pitää alkaa ansaitsemaan oma pelastus. Ei. Se on paljon lopulta helpompaa, yksinkertaisempaa
ottaa Jeesuksen pelastustyön vastaan ja hyljätä omat synnit ja tehdä parannus siitä syntielämästä. Johannes 3.16 eli Johanneksen evankeliumi luku 16 tai luku 3 jae 16 sanoo, että sillä ne on Jumala maailmaa rakastunut, että hän antoi ainoa poikansa, että yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi vaan sasiaan kaikkeen elämään. Johannes 14.6 se oli, että sanoi, että ei kukaan tule isään on muuten kuin minun kautta. Minä olen se tietoisuus elämä. Roomalaiskirje 3.23 sanoo, että jokainen on syntiä tehnyt ja on Jumalan kirkkautta vailla. Ei me voida niin omilla teolla ostaa pelastusta. Et sen kun ymmärtää, niin voi hyljätä se oma. Voi antaa kun elämänsä Herralle ja sanoa Jeesukselle, että hei, tuu mun elämään ja mä pyydän anteeksi sitä, että mä oon hyljännyt sut. Että mä haluan, että sä oot mun elämän Herra ja pelastat mut. Ja voin sanoa, että elämä pikkasen muuttuu. Oma yrittämisen tarve katoaa ja sitten tulee se sisäinen rauha, mistä mä puhuin. Riippumaton rauha, mikä ei ole millään, vaikka vieressä kaatus 10 000, niin sitä rauhaa ei pysty sisältä viemään pelastusvarmuutta. Tämmönen niinku, se mun tarina on, että se jos nämä asiat olisi satuja, niin miksi ihmeessä mä uskoisin vielä 40-vuotiaana näihin ja miksi mä näyttelisin, jos mä oon täysin vakuuttunut, että Jumala tosiaan on olemassa ja se rakastaa meitä ihmisiä sellaisena kuin me ollaan, mutta Jumala vihaa syntiä. Ei Jumala meitä ihmisiä vihaa, vaan se mitä me tehdään väärin. Jos me hyljätään hänet jollain tapaa, niin hänen käskynsä, hänen tahtonsa meitä ihmisiä kohtaan on hyvä. Eikä paha niin kuin jotkut ajattelee. Monet ajattelee, että jos tulee uskoon, niin sitten joutuu menettämään niin paljon ja luopuu niin kaikesta. Mutta se on oikeasti päinvastoin. Jopa jotkut pohjalla olevat alkoholistit ajattelee, että mulla menee maine, jos mä tuun uskoon. Sitten voi kysyä kyllä, että anteeksi, mikä maine alkoholistilla on, minkä voi menettää. Ei siellä ole mitään mainetta. Jos on maailmankaikkeuden luoja ja kaikkivaltiaan Jumalan niin saa tuntia, niin ei sinne kun ihmisten mielipiteellä ole mitään merkitystä. Vaan tulee semmoinen halu, että mä haluan kertoa sitä mahdollisimman monelle, että mahdollisimman moni muukin ihminen löytää sitä, ettei ihmiset kulkisi niin ahdistuksissa ja epätoivossa ja vailla tietoa, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Eli tällainen on se, niin se mun elämäntarina ja se on vähän häilyvästi nyt kerrottu, kun tässä työtä tehdessä, niin tää on ihan sairaan paljon vaikeampi niin kuin jäsennellä omia ajatuksia kuin silloin, kun vaan olisi paikoilla eikä ajattele muuta. Mutta tällainen, ja miten nätti keli täällä onkaan. Ja tosiaan mä voin vakuuttaa, että mä oon ihmisen semmonen, että mä en sit näyttele turhia, että jos mä en ois vakuuttunut Jumalasta, niin mä en kovin kaunista elämää eläisi. Todennäköisesti olisi ollut jo vuosia sitten pankissa erinäisistä syistä. Näyttelemisessä ei ole mitään järkeä. Mitä mä sillä voittaisin, jos mä koko elämäni näyttelisin, että on olemassa Jumala ja pidättäytyisin kaikista lihahimoista. Ja mitäs järkeä siitä on? Mitä sinne nyt voittaisi? Siinä ei kyllä voittaisi mitään, mutta
tietää, että meille on tarjolla yltäkylläistä täyttä elämää. Full life. Et silloin kun ihminen tulee uskoon, niin se ei todellakaan tarvi luopua, vaan se saa vapautua monista asioista. Se saa tilalle ihan rajattoman paljon parempaa, mitä se on sitä ennen pitänyt arvossa. Mutta myös sieluvihollinen on olemassa ja se sitten kyllä osaa valehella. Se kyllä sanoo vaikka sun mitä, se sanoo, että ei kuule kannata, että se on niin naurettavaa uskoa satukirjaa kaikkea. Se keksii vaikka mitään sulle ja sit sä kuuntelet sitä, joo totta näin onkin, en halua hävetä. En halua, että mut nolataan. Se on vihollisen ihan perusjuttu. Ei kannata kuunnella sitä. Antaa Jumalalle mahdollisuus ja hänen näyttää voimansa elämässä, niin se on käsittämätöntä, kun se sanoo, että nyt loppu päihteiden kahleet tähän, niin siihen katkee. Meilläkin on Riihimäen tuolla kotikirkossa, se on niin kuin Riihimäen helluntaiseurakunta. Itse kun väärälle puolella. Sielläkin on kadulta tullut uskoa tämmöisiä elämänsä juoppoja, ketkä on ikänsä vetänyt. Kaikki päihteet, mitä eteen on löytynyt, tänä päivänä todistaa Jumalan voimasta, kun heidät on vapautettu. On se kyllä ihmeellistä. Se on niin siistiä nähdä, kun ihmiset antaa niin kunnia Jumalalle, kun ne tajuaa, että ei tästä olisi kukaan voinut nousta. Ja mullakin on kavereita, kello on niin huumekahleet katkennut, kun veitsellä leikaten heti, kun on tullut antaneet elämänsä Jeesukselle, tulleet uskoon. Toiselle jossain asiassa saattaa kestää vähän pidempään, toisella vähän vähemmän ja toisella katkee ihan sekunneissa. Ja ne on niinku, siellä on niinku kovistakin huumemaailmoista porukkaa tullut uskoon, mullakin tuttava piirissä, niin ei niistä asioista kyllä niinku ihan tosta vaan niinku päästä pois. Että kyllä kunnia yksin Jumalalle, että ovat päässeet pois, mutta hei, hienoa jos kuuntelit tänne asti ja jos voit olla aukomatta päätä, niin aina parempi, mutta jos se jotenkin sun oloa helpottaa, että haluat aukoa päätä ja yrittää dissata, niin jos se on sulle mieleinen ratkaisu, niin siitä vaan, en mä sitä rikki mene. Mutta se ei ainakaan sua itteensä rakenna. Se voi olla, että se tuo sulle itselle huonompaa oloa. Se kannattaa elämässä muutenkin käyttää ihan hyvän oljenkortena. Tai semmoisen ohjenuorana, että ei niinku sanoisi asioita, millä ei tarkoita mitään hyvää. Että siinä äkkiä se aina kääntyy itteensä vastaan helposti. Voi aiheuttaa itselle vaan katkeruuden pahentumista. Tämmönen video tällä kertaa ja toivottavasti siitä nyt joku sai edes jotakin positiivista tähän päivään. Joku saa siitä varmaan hauskat naurut ja ajattelee, että hän on oikeassa ja minä olen väärässä. Kukin on saa olla omaa mielipidettä, mutta jokainen tulee se jossain vaiheessa kuitenkin huomaamaan, että ei tää nyt ihan satua ollutkaan, mistä mä puhuin. Että mieluummin huomaisi sitten ennen kuin tarvii katua sitä, että vitsi kun en silloin kuunnellut. Jos haluaa elämästä ihan mielettömän hienoa ja uusia ulottuvuuksia, vähän niin kuin aistit avautus, että onko tämä maailma näin kaunis paikka ja muuta. Jumala on kyllä ihmeellinen, joka on tämän kaiken luonut, että se kyllä voi tehdä suuria asioita sinunkin elämässä. Mutta ei se mitään, mä nyt tämän videon niin lopetan tähän. Varmaan tuli ihan sairaan pitkä. 24 minuuttia vissiin. Joo, lopetetaan tähän ja nähdään seuraavalla videolla.
Tämän videon perusteella saattaa muutama tilaaja tipahtaa. Ehkä saattaa tulla uusia. Morjes!